Secure the area. Keep the bombs protected. Jammer ready. Jammer ready. Jammer ready to activate. Onko siellä reinforsi heittää? 10 seconds left. Deploying jammer. 5 seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Tähän peliin wallhackit vois olla aika törkeä OP. Mikä? Wallhackit. No. Sä jättelevät itseäsi tuonne sisälle. Mene. Jep. Mene. Seinien läpi vaan kaikkia päähän. Kiperi vaan iskee niitä naamalle. Apuut on kirpaa. Protected. Onks ne siellä kaikki? Mä käyn hiilaamassa tota mun yhden tarpeen. Missä? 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 Joo, kuoli. Ei kuollutkaan. Eliminated.
Mitä sanoo? We need to locate a bomb. Joo, mä täs nyt. Se on paras kuinka piirit ikinä on. Et voi ulos mennä. Drone has located a bomb. Ne voi ulos mennä ilman, että tuntuu siltä, että on epäturvallista ollut. Niin kuin siis ikkunaan menemällä. Täällä on jämmäri jossa. Varmaan ylhäällä. 10 seconds to go. Be advised, your drone has located a bomb. 5 seconds to insertion. Yep. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. You must recover the diffuser. Tässä on vähän huono paikka, niin puhutaan vaan. Härsäkin tää ihan punainen tässä jättäen. Mihin mä pääsen taipaille taas tällä? Richard ready. Detonate! Kuolitsä. Diffuser is active. Protected at all costs. Kuka heitti tän defuseri? Tää kaveri. Ihan luo, ihan luo. Top 4 last stop standing. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Mikä täällä oli siis? Joo. Päällä. No, mun dog vietiin. Nähdään. Protect the bombs. Camera radio activate. Barbed wire going up. Deploying camera. Tapasin. Ehkä se tuon ampumaan. Jammer. Joo, joo, joo. 10 seconds to insertion. Sureily. Down to 5 seconds. That totally happened. Op 4 has yet to locate a bomb. Cool. Jammer ready. Poraa tähän se ampumppi eikä äsken.
Hei, mä spottasin, ne on portaista. Joo. Sit täällähän tää yksi kaveri on defuserkitin kanssa. Näitä äsken. Punaisen piirin. Ylöspäin mä. Nyt spottasin taas yhä. Ennen kuin se ammut kamera. Noin. Spottattu toinen. Näet sä äsken, missä liikkuu. Tuolta tulevat nyt. Ja. Tuolta tulee. LMG no longer mounted. Pekko sun oikeat puolet. LMG mounted and loaded. Op 4, last stop standing. Lähet pihalla vai missä? Missä se on? Ihan hirveästi. Op 4 eliminated. Mission successful. Tuuli ääni, yritin porata seinän läpi, mutta en mä siihen osunut. Ekstra täkejä, kun tuota tein tehtävän. Oi, oi. Oh, si déjà. Putain, je m'entends. Fais chier. Attends, je mute. Barricade the room. We need to protect the biohazard container.